uuteen matskuun. Millä aikataululla nyt lähdetään sitten työstämään? Milloin olisi tarkoitus saada jotain ulos? No meillä olisi tarkoitus hypätä studioon ilmeisesti elokuussa. Ja sit se menee just siihen saumaan, että ei ole saumaa julkaista sitä vuonna 2007. Eli se sitten tulisi 2008 alussa tai jotain vastaavaa. Teettekö te... Tai jatka vaan. Anteeksi, mä yritin olla äsken ihan niinku tosi asiallinen ja virallinen ja puhua asiaa. Eikö mun Sori, mä loukasin. keskeytin. Ei vaan, me ollaan ihan tyytyväisiä tavallaan siihen aikatauluun, että jos saadaan 2008 alussa pihalle, niin se on hyvä asia. Että se, että kukaan ei muista meitä enää silloin, että kun me ei nyt tänä kesänä tehdä hirveästi keikkaa. Ja se on kyllä mahdollista. Niin, mutta kyllä me aina jotain keksitään. Kyllä me jotain keksitään. Siis kyllä me ollaan niinku aina tehty joku juttu. Siis pointti on siis se, että en mä voi ruveta lupailemaan yhtään mitään, mutta se, että voidaan niinku duunaa joku sinkku tai joku EP tai joku EP kautta joku vitun idioottimainen DVD-juttu. Tai tiedätkö, niinku jotain. Sopii muuten hyvin sulle. No itse asiassa, joo, mä kyllä se ihan sama. Kiitti. Joo, tää idioottimainen jotenkin, joo. Joo, mä kyllä se. Teillä on ollut aika mielenkiintoisia nimenomaan sinkkujen B-puolin näitä covereita. Onko näistä tulossa jotain, onko uusia loistavia ideoita jo tässä vaiheessa vuotta? On. No yksi on joo, mutta sitä on, ei missään nimessä voi paljastaa. Mikään ei kuulu sulle. No, selvä. Siis itse asiassa se ei ainakaan kuulu sulle yhtään. No ei mua kyllä kiinnostaisikaan oikeastaan. Niin, no ei varmaan. ei kyllä kiinnostaisi mua. Varsinkaan noilla viiksillä, niin ei. Niin, mutta siis oikein se pointti on siis se, että jos nyt, no mä voin briefata noi coverihommat silleen, että me ollaan menty kaikkien rajojen yli ja mun mielestä me ollaan pullattu ne aika helvetin hyvin off silleen, että okei me lähettiin tälleen niinku, siis tämmöisenä bändinä niinku eka tekemään jotain vitu Ramonesia ja sit jotain Billy Idolia ja tiedätkö kaikkea tollasta. Ja sit yhtäkkiä me duunattiin niinku Britney Spearsi, mikä tavallaan niinku, se oli se, että mun mielestä se oli vaan, no meidän mielestä se oli vaan niinku hauska läppä, mut myöskin me tehtiin se silleen tosissaan, että me haluttiin tehdä hyvä siitä. Ja me oltiin ihan varmoja siitä, että totta kai jengi tulee vihaamaan sitä faktaa, että me tehdään se. Ja se oli myöskin yksi osa sitä, että me haluttiin vaan niinku silleen nähdä niitä idioottimaisia reaktioita silleen joo. Okei, nyt niinku, joo, että Bodomi teki Britneytä, että okei, nyt tää bändi on ihan perseessä, että mä enää teiltä tuli ilmeisesti aika mielenkiintoista palautetta teidän nettisivuille muun muassa. Joo, no siis, no sieltä tuli just sitä joo, tiedätkö, niinku, että joo, että nyt poltan kaikki mun Bodomin paidat, että joo, että mä just kuulin niinku silleen, että Bodomi coveroi jotain Britneytä, joo, että vihaan sitä bändiä ja nyt mä en ikinä pysty kuuntelemaan sitä ja kaikkea tollaista. Kauhean sääli. Se itse asiassa on erittäin säälittävää, mutta siis pointti on just siinä, että siis meille se on vaan niinku pelkästään huumoria lukea tollaista, koska se nyt vaan menee silleen, että se nyt on yksi reaktio. Ja huvittavaa siinä on se, että samat jäbät tulee loppupeleissä niin kertoo sulle, että itse asiassa mun mielestä tulee aika magea se coveri. Siis ihan oikeesti. Mut se, no... Saanko kertoa siihen liittyen yhden tarinan? Ilman muuta. Jos mä saan laittaa sun pipon vähän alaspäin. Saat, kiitos joo. Ei yhtään mitään. No, me oltiin Aleksin kanssa, mulla oli silloin mulla oli vielä asiat hyvin, mulla oli studio Helsingin keskustassa ja me oltiin nauhoittaa sitä Britneyn coveria. No niin, no aika loppuu. Okei, en mä sit kerro. Ei loppu. Mä vaan hinasin. Vittu mikä... Se mä luulen, että meillä on aikaa ihan perkele, että sitten me hoitaa niin hirveetä paskaa, mutta ei. Äijät sekoilee, jatka vaan. Sori hei, en mä tarkoittanut. Saat anteeksi. Niin. me oltiin tekemässä sitä coveria. Ja me tajuttiin, että niin kun Aleksin vokaalit ei kanna sitä kertsiä kuinka... No ei helvetis kantanutkaan. Ja Kososen Jonnalle soitettiin niinku päivän varoitusajalla, että nyt tarvis saada joku mummo, joka osaa niinku laulaa Britneytä. Mutta se missä siis niinku yhden helvetin tärkeän pointin tuossa. Anteeksi, sori. No siis se oli se, että okei, no me oltiin niinku äänitetty se Karmelan kanssa se niinku tausta ja sitten me mentiin sun studiolle äänittämään ne meitsen vokaalit ja me tehtiin se. Juu. Ja sit me oltiin se, että okei, nyt tää on valmis. Me kuultiin sitä kertsiä. Niin. Niinku, joku on nyt. Ja sitten mä okei, siis kun me oltiin oltu siellä vitu studiossa joku 8 tuntia putkeen, okei, me oltiin silleen, että okei, lähdetään ottaa pari koktaileja tuohon baariin ja mietitään tätä juttua. Sitten me oltiin silleen, että okei, hei, pitäisikö ottaa joku Mimmi laulaja niinku tähän nää, tekee niinku vaan harmoneet sinne taustalle. Kyllä. Se, että kuka se voisi olla? No ei toi, ei ainakaan toi. Ja sit yhtäkkiä jäbä oli silleen, että Kososen Jonna, ai jaha, kiitos.
Joo, mutta siis todellakin oikeesti. Ja sit jäbä soitti sille, ja sit muista se niinku, eka niinku vaikutti siltä, että se ei lähtis, mut sit seuraavana päivänä se soitti silleen, että se oli Joo, ihan niinku, niin olikin joo. niinku silleen messissä. Siis- Ja se pelasti se ihan Se oikeesti. Jonna pelasti koko meidän niinku hommat. Ja, Täysin. niin, ja siis silloin kun, siis sen verran niinku pitää antaa propsaa kyllä Jonnalle ihan oikeesti, että silloin kun seuraavana päivänä laulaa niitä, niin siis se oli oikeesti niin helppo ihminen, tai siis helppo ihminen silleen niinku sen kanssa työskennellä. Ja siis erittäin siis kiinnosta vittuakaan niinku mitä kuka ikinä tahansa sanoo siitä, mut siis se, että se on oikeesti niin pro Niin noissa hommissa, että oikeesti se ei niinku tarvinnut sanoa vain kuin kerran, niinku, että okei laulaa toi ja sit tehdään ehkä tolleen ja ehkä jotain. Se veti niinku kaikki ykkösellä purkkiin. Se oli oikeesti niinku... Mieletön meininki. Joo. Onko teillä ollut mitään puhetta uuden levyn tiimoilta, että tulisi jotain vierailevia muita staroja? Siis tulevan levyn Niin, vai siis? No tulevan. ei vielä, Ei, koska ei mulla... Tai onko se niinku ollut ei edes mulla ajatuksen ei mulla tasolla? puhuttu siinä, että me niinku vierailtais sillä levyllä, niinku siinä mielessä se on vähän... Jos me nyt ensin ite voitais vierailla, Niin. please. Niin sitten. Okei. Joo. Ja mä siis olisi se niinku makea, mä veikkaan, että ei se välttämättä ole niinku vähän meidän juttu, että joku mimmilaulaja tulis, mutta olisi mun mielestä ihan makea niinku... Kyllä Niin. joku voisi tulla niinku tempase jotain taustavokaaleja tai jotain. Itse asiassa niinku, no... Se nyt ei varmaan mikään... Niin, no en mä tiedä, mä just niinku... Tos pari viikkoa sitten kävin vetämässä Painin levyllä pari sooloa. Ja kelasin niinku, että se olisi oikeastaan aika makea juttu, jos toi Peter Tägren tulisi vetää jotain taustavokaaleita. Koska sillä on mun mielestä ihan vitun makea ääni. Niin. Siis silmäpusseinen sana. Silmä pussi päässään voisi tulla tempasemaan pari jotain hyvää. Joo. Meinattis tehdä uuden levy ihan nimenomaan Suomessa, vai ootteko te tsiikannut jostain ulkomailta? No, Sä voit jatkaa, mä en enää keskeytä. me käytiin Hollywoodissa pari studiossa ja me oltiin aluksi niinku tosi kiinnostuneita tekemään tulevaa levyä muualla, mutta että... No okei, nyt sitä voi kiteyttää siihen. Aleksi jatkaa tästä. Okei, no mä jatkan tästä. Siis pointti on siis se, että joo, luultavasti me tehdään se Suomessa. Ja mä voin kertoa sulle niinku nimenomaan minkä takia. Koska okei, siis me nähtiin pari ihan helvetin makeata studiota siellä. Ja meidän ne paikalliset agentit tai mitä vittu ne nyt ikinä olikaan, oli sillä jo, että tää olisi niinku hyvä ja että olisi hyvä ja ne olisi kiinnostunut teistä. Mut me ei haluta olla se vitun idioottibändi, joka lähtee täältä jonnekin Hollywoodiin niinku staraileen silleen, että okei, nyt me lähdetään vallottamaan jenkkejä ja me ollaan niinku nää jätket. Ja sit loppupeleissä mitä se päätyy niinku on se, että me käytetään 5 kertaa enemmän rahaa siihen, mitä me saatais Suomesta tehtyä. Ja sit loppupeleissä kun me kaikki me nähdään päin helvettiä. Kyllä mä niinku mieluummin... Niin, no ei me nyt olla mitään vielä päätetty, mut... Vaikka sit ollaan, mut kuitenkin. No ollaanko me? Me ollaan varattu jo studio ja... Oikeesti vai? Ja... Siis hyvä jos me ollaan. Ollaan. No mä hoidin sen sillä välin, kun sä olit Jenkeissä. No vittu, Ei, mutta siis olisi kaikki muut sitä mieltä. en mä kysynyt niiltä. Okei, no mutta ei se nyt varmaan niille kuulukaan. Ei niin. Okei, Okei. Suomessa. Meillä alkaa aika loppua, otetaan loppuun. Kauheen harmi, sääli perkele. Niin just. Miten teidän sanoit äsken, että sä olit mennyt vetää Painin levylle sooloa, ja onko mitään muita proggiksia? No mulla on yksi bändi, minkä laitilla mä kävin vetää soolo, mut siis se jäbä kertoi mulle, että mä en saa puhua siitä ennen kuin se on tullut pihalle sillä, joten mä pahoittelen. Okei. No mut eihän, no mulla on Kylähullut. Siis meitsin erittäin niinku ankea punkkibändi. Mut siinä on vitu hyvin jätki, joka tapauksessa on aina hauskaa. Se on totta. Ei kai siinä mitään. Kiitoksia Ei. Esa ja Vesa. Kiitos Pääsitte ja anteeksi. tulemaan. Kiitos Oikein mukavaa, niin kuin aina. Niin, Kerso. Me näemme vastaisuudessa. Hauskaa illan jatkoa. Nähdään ensi viikolla.